Onko joku siellä? Halleluja! Onko joku siellä? Onko joku siellä? Halleluja! If there is someone, can you clap to Jesus? If we are here, kun olemme täällä, because of one man. Niin me olemme kokoontuneet yhden miehen tähden. And this man. Ja tämä mies. Oh, he's a wonderful man. Hän on huippu. Wonderful man. Huippu. His name. Ja hänen nimensä on. His name. Ja hänen nimensä on. Is it Jesus? On Jeesus. Jesus. Yes. Jesus. Jeesus Kristus. The Son of Living God. Elämän Jumalan poika. The Son of Living God. Elämän Jumalan poika. He is alive. He is alive. Hän on elä. He is the light. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Kiitos, thank Herra, you, Jesus. Jeesus. Thank kiitos, you, Jesus. Pyhä Henki. People of God, ja. I bring you wonderful news. Tuon teille ihanat uutiset. And this wonderful news. Nämä ihanat uutiset ovat. Is Jesus of Nazareth. Kertovat Jeesus Nazaretilaisesta. Jesus, a living God. Elävästä Jumalasta. Just believe. Usko ainoasta. I want my sister to read that in the book of Mark. Haluan, että sisko lukee Markuksen evankeliumista luvusta 11, 22-23. Ja otetaan jakeet 22-23. Eli Markus 11-22-23. Jeesus vastasi ja sanoi heille, pitäkää usko Jumalan tai Jumalan kaltainen usko. Totisesti minä sanon teille, jos joku sanoisi tälle vuorelle, kohoa ja heittäydy mereen, eikä epäilisi sydämessään, vaan uskoisi sen tapahtuvan, minkä hän sanoo, niin se hänelle tapahtuisi. Halleluja! There is someone there. Joko, I don't need microphone. Uskon, etten tarvitse mikkiä. Check me, please. No, you use that. Okay. There is some... Halleluja. I have a strong voice. Mä rakastan kovia ääniä, luja ääntä. My voice with Holy Spirit. Ja kun Pyhä Henki antaa siihen vielä sen extra soundin. People of God. Rakkaat Jeesuksessa. I want to tell you something. Haluan rohkaista teitä. As a Christian. Kristittyinä. As a child of God. Jumalan lapsina. As the child who living with Holy Spirit. Lapsina, jotka valtavat Pyhän Hengen johdatuksessa. We have only one name. Niin meillä on ainoastaan yksi nimi. And this name. Ja tämä ihana nimi. Is above everything. On korkeammalla kaikkia muita is nimiä. Is above everything. Hän on kaikkia muita korkeammalla. And that name. Ja tämä nimi on. Give you right. Ja tämä nimi antaa sinulle oikeuden to operate like God. Toimia niin kuin Jumala toimii. To do the things like God do. Ja toimia Jumalan kaltaisesti, tehdä hänen tekojaan. To make the things supernatural. Niin, että sä elät yliluonnollisessa, toimit yliluonnollisella tasolla. Is the name of Jesus. Ja tämä nimi, joka antaa oikeuden, on Jeesus Kristus. Bible say, Raamattu sanoo, have faith in God. Että pitäkää usko Jumalaan. When you have faith in God, kun sinulla on usko Jumalaan, then you can operate like God. Niin sä voit toimia aivan kuin Jumala toimisi. Because we are passengers in the earth. Koska me olemme niin kuin läpikulkijoita täällä maapallolla. Todellinen elämämme on siellä taivaassa. Meidät on asetettu taivaallisiin. Mutta nyt vaellamme maan päällä. We have the system of faith. Niin siksi me vaellamme täällä niin kuin uskon systeemissä. Tai we uskon... are operating in the system of faith. Joo, meidät on siirretty tämmöiseen uskon ilmapiiriin. And when you operate in the system of faith, ja kun sä toimit tässä uskon asemoinnissa. And you can say to this mountain, go and throw yourself in the sea. Ja sulla on Jumalan kaltainen usko, niin voit julistaa vuorelle, että väisty meren, ja se toimii näin. And you're going to obey. Ja se tottelee, koska se nöyrtyy Jeesuksen nimen alle. Why are you going to obey you? Miksi tämä nöyrtyy Jeesuksen?
Jeesuksen nimen alle. Because of your faith. Sinun uskosi tähden. Your faith in God. Koska sinulla on Jeesuksen usko. You can command all mountain. Voit käskeä kaikkia vuoria ja esteitä. And what is this mountain? Ja mikä tämä vuori sitten on? This mountain is your trouble. Tämä vuori voi olla esimerkiksi joku ongelma tai haaste. You can say to your trouble, you trouble, leave me in the name of Jesus. Sä voit julistaa sinä ongelma, väisty minun elämästä Jeesuksen nimessä. Leave me in the name of Jesus. Voit käskeä sairautta väistyvään kehostasi. You can say to the sickness, go away in the name of Jesus. Sä voit sanoa sairaudelle, väisty Jeesuksen nimessä. Ja se tottelee sinut. Why? Miksi? You have a power. Koska sinulla on auktoriteetti. And a supernatural power. Yliluonnollinen auktoriteetti. And that power. Ja tämä voima. And that power. Voima. Is coming from Holy Spirit. Tulee Pyhän Hengen kautta. Bible says. Raamattu sanookin. God anointed Jesus Christ by the power and Spirit. Jumala voiteli Jeesuksen nasarettilaisen Pyhällä Hengellä ja voimalla. If God has anointed Jesus by power and Spirit. Jos kerran Isä Jumala on voidellut Jeesuksen nasaretilaisen Pyhällä Hengellä ja voimalla. You also have same power. Niin sinulla on tämä sama voima. Because in the name of Jesus. Jeesuksen nimen tähden. Everything changes. Ja sen tähden kaikki muuttuu. In the name of Jesus. Hänen pyhän nimensä tähden. Everything moves. Niin kaikki muuttuu. In the name of Jesus. Jeesuksen nimen tähden. Everything is obeyed. Niin kaikki tottelee Jeesuksen nimeä. Kaikki luomakunnassa tottelee Jeesuksen nimeä. Sairaus tottelee. Jokainen ongelma. Jokainen ahdistus. Masennus. Masennuksen henki se tottelee Jeesuksen nimeä. Ahdistus tottelee Jeesuksen nimeä. Ongelma tottelee Jeesuksen nimeä. Vain pidä usko Jumalaan. Minä Jumalan kaltainen usko. I must stop right now. Nyt mun täytyy jo pysäytellä. But I want to tell you. Mutta vielä yhden asian lisää. Don't cry all the time. Et älä itke ja murehdi koko ajan. Don't cry all the time. Älä murehdi, älä ole epätoivoinen. You are ill. The son of God. Joo, koska sinä olet Jumalan pojan perillinen. You can't cry all the time. Ja siksi sun ei tule vaipua epätoivoon. You have. Koska sinulla on Jeesuksen auktoriteetti. Auktoriteetti ja voima. Ja tämä auktoriteetti antaa sinulle oikeuden muuttaa asioita, muuttaa ilmapiiriä. One day, one sister called to me. Eräänä päivänä eräs sisar soitti minulle. He said, "Is you Jack Mintala?" Ja kysyi, että oletko sinä se Jack Mintala? I said, "Yes, I am." Ja sanoit, kyllä. I watch your program on TV. Hän sanoi, että olen seurannut ohjelmaasi TV:ssä. But I need help from you. Mutta nyt on tilanne, jossa tarvitsen apua. I have a son. Minulla on poika. 5 years. Joka on 5-vuotias. But he's very sick cancer. Mutta tämä poika on sairastunut syöpään. And I want to pray for him. Ja tahdon, että rukoilet poikani puolesta. I said, okay. Now I'm in a retreat, 3 days of retreat. Vastasin hänelle, että nyt mä oon semmosessa erotetussa ajassa retriitissä 3 päivää. Bring him here, we are going to pray for him. Mutta tuo poikasi tänne, niin rukoilemme kaikki hänen puolestaan. And then after he called me again. Sitten hän soitti uudelleen tämä äiti. The doctor don't want the child to move. Että lääkäri oli kieltänyt heitä siirtämästä lasta mihinkään. And after my retreat. No sitten tämän retriitin jälkeen. I go there. Niin menin itse vierailemaan heidän luonaan. Katsoin äitiä. Ja näin, että äiti oli syvästi murheellinen. Syvästi murheellinen. Ja sitten näytettiin tämä poika. Katsoin poikaa. Ja poika leikki siinä. Mutta kun mä katsoin äitiä, niin mä sanoin äidille, että sinun poikasi parantuminen, niin se riippuu sinusta. Jos vain uskot, että Jumala parantaa poikasi. Say, yes, hän sanoi, kyllä minä uskon. I tell the Bible. Sitten otin Raamatun. I teach him the word of God. Ja opetin hänelle Jumalan sanasta parantumisesta. After we start to pray. Sitten aloimme rukoilla. We pray, we pray. Me rukoilimme ja rukoilimme. I the with me. Otin tämän pojan. Ja otin pojan sylini. I start to pray. Ja aloin rukoilla. I presented him to God. Ja no,
nostin hänet, esitin hänet herralle. And I said, God, ja sanoin, Isä, hear our prayer. Kuule meidän rukouksemme. Heal this boy. Paranna tämä poika. And I give boy to mother. Ja annoin pojan takaisin äidille. And I say to mother, ja sanoin äidille, every time we must thank God because God already healed the boy. Et meidän tulee, kun me olemme rukoilleet, meidän tulee kiittää siitä, että Jumala on jo parantanut tämän pojan. Now it's 2 months ago. Nyt on jo 2 kuukautta kulunut. He called me. Ja äiti soitti minulle. You was good news for us. Että nyt on hyviä uutisia. What happened? Mä kysyin, no mitä on tapahtunut? My son don't have any more cancer. Poikani on parantunut syövästä. God has already healed. Herra on parantanut hänen. God has healed. Herra on parantanut hänen. Don't have any more cancer. Ja hän on täysin parantunut syövästä. We waited 3 months. Odotimme sitten vielä 3 kuukautta. Niin että lääkäri antaa vahvistuksen tästä. No more cancer. Ja täysin puhdas. I said the boy is already healed. Ja poika on jo parannettu. Sanoin sen jo heti rukouksen jälkeen. Bring me after that. Bring me the doctor todistus. Ja mä pyysin tätä lääkärin todistusta. Amen. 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 Herra siunatkoon teitä. The boy is already healed. Herra on jo parantanut pojan. Joo, Jeesuksen nimessä. But don't forget to help for the child, the orphan child in Congo. Joo, after the meeting. Rakkaat Jeesuksessa, muistutan tästä Kongon orpo lapsi hankkeesta. God bless you. Herra siunatkoon teitä. Amen.